Että siinä voi nyt mennä tuntemattomalle ihmiselle tai jollekin sanomaan silleen, että moi, että meet vaan silleen, että moi, mie tykkää paprikasta. Niin kuin tyyliin, että se voi vaan sanoa silleen. Jos mie seurustelen, niin kyllä se niin kuin ennen sitä pitää tietysti kertoa. Kiinnostaa kaikkia ja kaikkihan sitä haluaa. No ei se ihan sillä tavalla ole. Vaikka me eletään maailmassa, jossa seksistä puhutaan paljon, niin on olemassa myös ihmisiä, jotka ei koe seksuaalista vetoa toisiin ihmisiin. Mun ohjelman aiheista aika iso osa tulee katsojilta. Myös tää. Mua lähestyi nuori, joka toivoi jaksoa aseksuaalisuudesta. Tää merkitsisi mulle paljon. Tää ehkä auttaisi oman itseni etsinnässä, hän kirjoitti. Hän kirjoitti, että aiheesta on puhuttu liian vähän, eikä sitä juuri käsitellä mediassa. No nyt käsitellään. Noin 1–5% ihmisistä on tiettävästi aseksuaaleja. Eli he ei siis tunne seksuaalista vetoa toisiin ihmisiin. Aseksuaali voi yhtä hyvin olla hetero kuin vaikkapa homokin. Aseksuaalisuus ei tietenkään ole mikään korjattava sairaus, vaan se on yksilöllinen ja todennäköisesti synnynnäinen ominaisuus. Aseksuaalisuus, kuten muutkin seksuaaliset identiteetit, voi muuttua. Ihmisen seksuaalisuus tai suuntautuminen ei siis ole kaikilla muuttumaton, eikä myöskään jokaisella vähemmistön edustajalla samanlainen. Me ihmiset, me ollaan yksilöitä. Me ollaan siis yksilöllisiä variaatioita, eikä vaan jonkun ryhmän edustajia. Aseksuaalisuutta ja sen syntymämekanismeja on tutkittu vähän. Tästä syystä aseksuaalisuudesta on hyvin vähän oikeaa tietoa. Ja silloin kun tietoa ei ole saatavilla, niin ihmiset turvautuu helposti mielikuviin ja olettamuksiin. Turhan usein seksuaali- ja sukupuolivähemmistöt nähdään vaan sen seksin tai sen suuntautumisen kautta. Mulla on yksi vinkki liittyen ihan kaikkiin vähemmistöihin ja sillä pääsee aika pitkälle. On hyvä muistaa, että seksuaalinen itsemäärittelyoikeus, se kuuluu ihan jokaiselle. Myös heille, jotka kuuluu vähemmän tunnettuihin vähemmistöihin. Eli sun tehtävä ei ole päättää, onko jonkun toisen kokemus itsestään tai haluistaan totta. Sun tehtävä on hyväksyä ihminen sellaisena kuin hän kokee itse olevansa ja nähdä se yksilö siellä suuntautumisen takana. Jenna, miten sä kuvailisit sun seksuaalisuutta? Siitä on oikeasti tosi vaikea puhua. Et jotenkin näistä asioista ei olla vielä niin hirveästi puhuttu. En tiedä, tämä on vaan niin arka asia. En tiedä. Mutta sä koet olevassa aseksuaali. Mitä se sun kohdalla tarkoittaa? Minä en harrasta seksiä ollenkaan. Minä tykkään olla ihmisen lähellä, mutta jotenkin en tiedä, seksi on jotenkin, en tiedä, se on vaan ällöä. Koet sä, että aseksuaalisuus on sulle hankala asia vai onko se enemmän sellainen asia, jonka kanssa sä oot jo tottunut elämään? Tämä on edelleen tosi hankala asia. Kyllä minun hiki valuu tässä koko ajan tälläkin hetkellä, että tosi vaikeita asioita puhutaan. Joskus vuosi sitten niin jännitti enemmän sanoa missään vaiheessa, että pelotti vaan että heti just, että nyt ne hylkää minut, jos minä sanon sen, että kun ei tiennyt siitä silleen. Vois kuvitella, että ihmisillä usein on aika paljon kysymyksiä silloin, jos sanoo olevansa aseksuaali. Mitkä on yleisimmät kysymykset, mitä ihmiset kysyy? Oikeastaan yleisin on, että mikä se on. Joo. Mikä se on? Mikä? En ole ikinä kuullutkaan. Sä oot nyt parikymppinen. Joo. Miten ja milloin sä tajusit, että sä oot aseksuaali? Mulla oli joku vähän päälle 18-vuotias, kun minä tajusin, että se tuli jostain, että jostain luin jotain ja se löytyi sieltä. Että olen pitemmän aikaa tiennyt, mutta kun ei ole tiennyt sitä nimikettä, että mikä se on ja kukaan ei ole puhunut eikä mistään ole löytänyt sitä Wikipedia-tietoa, niin sitten se vaan minä olen luullut, että minä olen viallinen. Miltä se tuntui, kun sille asialle löytyi sana? Siis se oli semmoinen oikeasti, että eikö minä olekaan viallinen tai silleen, että se tuntui tosi hyvältä silleen ja helpottavalta, että ei olekaan jotenkin outo tai jotenkin semmoinen jollain tavalla viallinen.
Millaista on elää aseksuaalina, kun aika monet ihmissuhteet määritetään kuitenkin seksin kautta? Odotas niinku sille aika ulkopuolinen olo, että kun tässä niinku, tämä pallo on niin täysin semmoista niinku kaikki seksististä, kaikki musiikkivideot, kaikki elokuvat ja kaikki on sellaista, niinku, niin kyllä se tekee silloin sellaisen, niinku, että ihan kun mä olisin joku friikki tai semmoinen liian outo lintu, että ei ole jotenkin omaa paikkaa tässä maailmassa. Et. Mitkä sun mielestä on yleisimmät väärinkäsitykset, mitä aseksuaalisuuteen liittyy? Ainakin se, että pidetään, että mä heti niinku automaattisesti semmoinen nunna, että minä en voi käydä baareissa, en voi olla miespuolisten ystävien kanssa samassa seurassa samaan aikaan, että kun nainen ja mies kun on samassa paikkaan, ne harrastaa automaattisesti seksiä, että se on niinku, että ei ehkä noin kirjaimellisesti, että mikä tämä on tämä Netflix and chill ja ei ehkä että oletetaan aina, niinku, että mies ja nainen, niin niillä pitää heti olla jotain. Toiset ihmiset ei siis herätä sussa seksuaalista halua. Miten tämä on vaikuttanut sun ihmissuhteisiin? No esim. Että on tämä Tinder-sovellus ja minulla on tullut siellä erilaisia viestejä. Ja sitten niissä viesteissä saattaa tulla niinku välillä nätimmiä, välillä suorasanasemmin. Mennäänkö jonnekin ja kiinnostaisiko ja miten olisi joku ryhmä seksiä. Että tulee ihan laidasta laitaan asioita, mitä ihmiset haluaa tehdä. Ja sitten kun siellä sanot silleen, että ei mut kiinnosta, niin se on, että miten niin ei kiinnosta. Et miten sä selität sille ihmiselle, miksei ne toiset ihmiset niin kuin ymmärrä, että kun kaikki ihmiset ei vaan halua. Niin, että sun kokemusta ei tavallaan niin kuin oteta toteena, että sitä mitä sä kerrot itsestäsi, että mulla ei ole tällaista halua, niin ikään kuin kieltäydytään uskomasta. Joo, ja sitten toiset on just se, että otetaan itteensä siitä, että minkä takia toi ei ole kiinnostunut niin kuin myöstään, että mitä helvettiä. Ja sitten sieltä tulee, että vitu huoras, oot niin rumaa, että paino helvettiä. Että se tulee se, niin kuin, että kun saadaan ne pakit, niin sitten saadaan, niin kuin, otetaan se niin itteensä ja aletaan haukkumaan. Niin. Mutta ei niin kuin, että jos omat ystävät, niin ei niittenkään ole silleen. Ne tietää ja ne on hyviä ystäviä, ne ymmärtää ja sitten on näitä ihmisiä, jotka niin kuin on kiinnostuneita ja haluaa tietää, niin ne on sitten niitä semmoisia läheisiä. Mutta kyllä niin kuin aika moni on vähän silleen aina huulirutussa, että mitä tää nyt on nyt oikein. Niin. Sä sanoit jo, että jotkut pojat saattaa suuttua siitä, että sä et halua seksiä tavallaan niin kuin ottaa se henkilökohtaisesti. Ehkä siinä tulee sitten sen ihmisen oma itsetunto, että kun ei luule, että toi nainen ei kiinnostu, niin että onko niin kuin hänessä joku vika. Että jos se loppujen lopuksi menee sitten sille tasolle, mutta niin kuin ei tavallaan tajuta sitä, että vaikka kyseessä olisi maailman seksikkäin jäbä, niin se ei ole seksikäs sulle, vaan sä mietit siitä ihmisestä ihan muita ominaisuuksia. Niin, luonnetta ja sitä niinku, en minä mieti vaan niinku ulkonäköä, vaan minä mietin sitä niinku henkistä. Minä ehkä enemmän ajattelen aina silleen, että hei, olisikohan toi kiva kaveri. Ja sitten jossain vaiheessa, jos se on hyvä kaveri, niin siitä saattaa käydä että tulee jotain pieniä tunteita. Ja sitä kautta se juttu lähtee. Et mun mielestä sen oman kumppanin pitäisi olla silloin samalla niinku paras ystävä. Et ei mun mielestä se pidä mennä silleen, että toi on hyvän näköinen, tonkaan mä teen lapsia ja teen näin ja näin. Niin yleensä sit, kun siinä ei ole sitä niinku ystävyyttä, niin ei se homma ehkä toimi niinku. Sä oot jonkun verran puhunut ihmisille sun aseksuaalisuudesta, sun läheiset ihmiset tietää siitä. Missä vaiheessa tai miten sä yleensä kerrot siitä uusille ihmisille? Riippuu henkilöstä. Et jos on semmoinen niinku hyvä tyyppi, että vaikuttaa hyvältä tyypiltä, niin kyllä minä niinku sille voin kertoa sille aika nopeasti. Jos jutellaan ja näin, niin et ei se nyt ihan ensimmäisen tuu silleen mieleen, niin kuin hei moi ja mitäs tälleen. Että siinä voi nyt mennä tuntemattomalle ihmiselle tai jollekin sanomaan silleen, että moi, että meet vaan silleen, että moi, minä tykkään paprikasta. Niin kuin tyyliin, että se voi vaan sanoa silleen. Jos minä seurustelen, niin kyllä se niin kuin ennen sitä pitää tietysti kertoa. Moni voisi kokea, että elämä ilman seksiä olisi jotenkin vaikeaa. Tuntuuko susta siltä, että sulta puuttuu jotain? Ehkä jollain tavalla tosi tyhjä olo, kun ei ole sitä niin kuin ihmistä, kenenkaan olla, joka olisi niin kuin sellainen, niin kuin tiedätkö, että olisi se samanhenkinen ihminen. Kuka ajattelisi samalla tavalla, niin se tyhjyys on niin kuin, että, niin kuin pelko siitä, että entä jos ei olekaan sitä ihmistä. Niin, koska ihan samalla lailla kuin suuri osa muistakin ihmisistä, niin sä haluat kuitenkin parisuhteen. Mutta tavallaan se seksi ei ole sellainen asia, niin mitä siis sä kaipaat. Joo, ja siis niinku se läheisyys, se, että kun sä menet kotiin, niin niinku, että sä voit tehdä jollekin just yllätyksiä, tehdä jotain ruokaa tai niinku tehdä tämmöisiä niinku, jotenkin, että olisi niinku, joku vaan, jota halata ja pussata. Niin.
Mä oon ihan ylihellyydenkin ihminen. Niin. Joskus ihmiset saattaa olettaa, tai heillä voi olla semmoinen harhaluulo, että jos on aseksuaali, niin ei myöskään halua hellyyttä tai ei myöskään halua parisuhdetta, ja sehän ei mitenkään mene sillä tavalla. Voi olla, että on täysesto, että ei halua mitään kosketusta yhtään kenenkään kanssa ihmisen, mutta minäkin haluan läheisyyttä, mutta tosi vaikea ja sitten taas pyytää keltään vaikka miespuoleiselta jotenkin, että kun minullakin on ollut sillä aika vaikea elämä, niin jotenkin kavereiden halaaminen tai semmoinen tyttömäinen semmoinen leffojen katsominen ja meikkien laitto ja semmoinen, tiedätkö, semmoinen hellyys, niin sit sekin jotenkin on jäänyt, että minä en oikein tiedä, mistä minä sitä hellyyttä sitten haen. Että kun kumminkin ihminen tarvii sitä hellyyttä ja että tulee semmoinen tilanne, kun olet jonkun ystävän kanssa ja kysyt, että voidaanko halata tai halia, niin se on tosi semmoinen hankalaa, että mitä se ihminen ajattelee siinä, että kun en halua mitään muuta kuin halia. Millaista on elää aseksuaalina tällaisessa maailmassa, jossa me jatkuvasti puhutaan seksistä? Ei siihen kiinnitä huomiota. Mä kävin miettimään tätä yksi päivää, että ehkä minä ajattelen sit jotenkin, että muut ehkä huomioi sen sit jollain tavalla eri tavalla ja minä ehkä vaan kiinnitän siihen huomiota, mutta en ajattelen, että se on vaan normaalia. Että kyllä minä luen kaikki, että 10 faktaa jostain, katon, että mitä siinä on, niin kyllä minä sit vertailen ja katselen, mutta ei se kyllä herätä sillä. Se on vaan. Niin, se on vaan joku asia, jonka ulkopuolella sä ikään kuin oot. Että sä voit lukea sen jonkun 10 faktaa suihinotosta tai joku muu. No se ei en tiedä yökään. Sieltä se tuli. Millaisia tilanteita siitä seuraa sulle ihmissuhteissa, kun sä kerrot ihmisille, että mä oon muuten aseksuaali? On ollut että ai, ja sitten sun ihan hämmentynyt. Tai sitten on näitä kui siistiä, että siellä tulee siis ihan laidasta laitaa erilaisia reaktioita. Mun mielestä toi on aika ihanaa ja kertoo aika paljon meidän ajasta, joka on kuitenkin paljon liberaalimpi kuin aiemmat vuodet Suomessa, että joku saattaa myös sanoa, että kui siistiä. Niin, siis. Ja se on, ja mä oon huomannut, että ne, jotka sanoo sen kui siistiä, niin ne on ehkä niitä minun lähimpiä ystäviäkin tällä hetkellä. Mitä sä haluaisit sanoa sellaisille nuorille, jotka pohtii omaa seksuaalisuutta tai omaa suuntautumista? Tämä maailma on tarkoitettu kaikille. Kukaan ei ole virheellinen. Ja, että jos miekin pystyy selvitä, niin kuka vaan pystyy. Että se ei ole, ehkä tuo selviäminen kuulostaa vieläkin silleen, että on liian uusi juttu. Ehkä se onkin niin uusi juttu, että kaikki ollaan tasa-arvoisia, kaikki on juuri sitä, mitä ne itse haluaa. Jokainen saa olla just sellainen kuin on ja on ihan hyvä just sellaisena kuin on. Aseksuaalisuus on monelle tuntematon ominaisuus. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että ihminen ei koe olevansa seksuaalinen tai että hän ei koe seksuaalisia haluja toista kohtaan. Että se on ihmisen oma kokemus, siitä hän ei voi kukaan ulkopuolelta määrittää. Ja se varmaan vaihtelee tosi paljon eri aseksuaalien välillä, että kuinka he kokevat seksuaalista halua. Tässä olisi 7 jäätävää harhakuvaa aseksuaalisuudesta, eli siitä, ettei seksi muiden kanssa kiinnosta. Aseksuaalisuus ei ole sairaus, vaan todennäköisesti synnynnäinen ominaisuus. Sille ei tiedetä tarkkaa syytä eikä sille voi tehdä mitään. Ja mikään tästä ei liity mitenkään perheen perustamiseen. Aseksuaalihenkilö saattaa ihan yhtä hyvin kuin muutkin haluta lapsia ja saadakin niitä. Aseksuaali ei välttämättä ole aseksuaali koko elämäänsä. Aseksuaalisuus, ihan niin kuin seksuaalisuus ylipäänsä, voi muuttaa muotoaan elämän aikana. Mitään tällaisia tatskoja ei siis välttämättä kannata ottaa. Selibaatti on sitten ihan eri juttu. Selibaatti on tietoinen valinta, jossa ihminen päättää olla harrastamatta seksiä ollenkaan. Aseksuaalisuus taas ei ole valinta, se vaan on. Mahdollisuus siihen, että ihastuu tai rakastuu, ei katoa minnekään aseksuaalisuuden takia. Moni aseksuaalinen henkilö on parisuhteessa. Ai niin, ja by the way, eli BTV. Aseksuaalisuus ei heikennä mitään muita haluja tai mieltymyksiä. Aseksuaali ei myöskään ole mikään seksin vihaaja. Seksi toisten kanssa ei vaan voisi vähempää kiinnostaa. Mitkä on yleisimmät väärinkäsitykset, mitä aseksuaalisuuteen liittyy? No ehkä se, että ihminen on kokenut jotain kamalaa, joten hän on aseksuaali tai että hän ei ole saanut tarpeeksi hyvää seksiä, että hän on aseksuaali. Vaikka se on ehkä ihmisen ominaisuus, semmoinen kokemus, että sä et voi ikinä mennä
määrittämään sitä toisen puolesta. Ja toisaalta onko sillä oikeasti mitään väliä, että miksi ihminen kokee olevansa aseksuaali. Jos hän ei koe, niin hän ei koe. Ja toisille se on sitä, että ei ole sitä omaa kehoa vielä. Ehkä jos on transprosessissa, ei ole sitä omaa kehoa vielä, johon haluaa, että toinen koskee. Ei koe olevansa kotonaan siinä kropassa. Ja sitten kun prosessi on ehkä edennyt, niin silloin voi löytää sen seksuaalisuuden esimerkkinä. Niin ja tämähän voi siis olla synnynnäinenkin ominaisuus, joka joillakin ihmisillä säilyy läpi elämän, mutta ei tietenkään kaikilla. Et ihan samalla lailla kuin muutkin suuntautumiset tai muut ominaisuudet, niin seksuaalisuus muuttuu ja elää. Seksuaalisuus on lapsena hyvin erilaista kuin mitä se on vanhana. Että me kerätään koko elämämme ajan kokemuksia ja osa niistä on ihan mielettömän ihania ja osa on tosi kipeitä. Ja se kuuluu elämään, mutta se kaikki vaikuttaa. Kaikki mitä sun elämässä tällä hetkellä on vaikuttaa. Jos sulla on ruuhkavuodet menossa, niin voi olla, että sun seksuaalisuus on ehkä vähän pienemmällä liekillä kuin siinä vaiheessa, kun sä oot jossain ihanalla etelän lomalla jonkun upean tyypin kanssa, jonka sä oot just hetki sitten tavannut ja teillä on kuherruskuukausi menossa. Ja sehän voi muuttua sekä tosi pienissä asioissa noin, että tavallaan harrastetaan saman ihmisen kanssa seksiä ja halu vaan vaihtelee. Tai sitten suurissakin asioissa ihmisen suuntautuminen voi esimerkiksi täysin yllätyksenä ihmisellekin muuttua kesken elämän. Niin voi. Silloin kun ihminen on tarpeeksi avoin ja osaa kuunnella itseään ja osaa arvostaa niitä omia kokemiaan tunteita ja ajatuksia, niin hän voi oikeasti tehdä mitä vaan. Että hän voi löytää itsestään vaikka sadomasokistisia piirteitä, jos hän on valmis siihen ja uskaltaa lähteä kokeilemaan. Hän voi nauttia siitä. Hän voi rakastua samaa sukupuolta edustavaan tai moneen ihmiseen. Löytää polyamorian esimerkiksi. Tällaisethan voi olla hyvinkin yllättäviä kokemuksia ihmisille ja ehkä vähän kipeitäkin, koska siinä joutuu yhtä aikaa käymään läpi sitä, että kuka minä olen ja miten minä asetun maailmaan. Ja voisi kuvitella, että sellaista prosessia kaikille ihmisille helpottaisi se, jos ulkopuoliset ihmiset ei olisi niin valtavan innokkaita asettamaan määritteitä tai pohtimaan toisten seksuaalisuutta. Tai lokeroimaan ihmisiä. Sinä olet tällainen, sinä näytät tällaiselta, joten olet varmasti tällainen. Ahaa, sinulla on suhde, sinulla on oltava seksiä tietyn määrän viikossa. Me määritellään liikaa. Mutta sitten kun siitä itse saa kiinni ja saa omista ajatuksista kiinni, miten määrittelee itse itseään, niin pääsee paljon edemmäs ja paljon väljemmille vesille sen suhteen, että mitä minun pitäisi olla. Kun loppujen lopuksi kenenkään ei tarvitse olla mitään muuta kuin mitä on ja se riittää. Ja silloinhan siinä tavallaan on semmoinen tupla-ansa, että kun ihminen määrittelee toisia, niin hän samalla ahtaa itseään ahtaampaan lokeroon. Koska jos on valtava tarve laittaa toiset joihinkin toisiin lokeroihin, niin silloin sun täytyy itse myös rajata se oma tila, että mä oon sitten tällainen ja mä oon tässä lokerossa. Kyllä, ja sitten aletaan tekemään itsestä ulkoisesti sitä jotain, että sovin tähän lokeroon. Et joskus on niitä semmoisia kausia, että mä en koe nyt olevani kauhean seksuaalinen. Ja siinä on ne lääkkeet tai stressi tai työ tai mikä tahansa elämäntilanne, niin se ei vaan tunnu, että olen nyt esimerkiksi nainen tässä nyt ja olen halukas, vaan että mielen täyttää kaikki muu. Eli paljon muillakin ihmisillä kuin aseksuaaliseksi itsensä kokevilla on sellaisia vastaavia ongelmia parisuhteissa esimerkiksi, että seksuaaliset halut ei kohtaa, ne ei ole samanlaiset. Se on tosi tavallista, että halut ei kohtaa. Sä et ikinä löydä ihmistä, joka on ihan tasan samalla viivalla sun kanssa niiden halujen suhteen. Et siellä on aina jompikumpi haluaa enemmän tai vähemmän ja se on tosi tavallista. Mutta siitäkin selviää puhumalla ja olemalla avoin sen toisen kanssa ja sen toisen edessä. Tai toisten, jos on monisuhteessa esimerkiksi. Meidän aika on vähän semmoinen sekoitus kehollisuuden ihannointia ja toisaalta semmoista romanttisen rakkauden ihannointia. Minkälaisia paineita sellainen ikään kuin
ehkä aika voimakkaasti yleistynyt seksipuhe aiheuttaa ihmisten parisuhteisiin? Ihminen ehkä kokee, että sun tarvii olla jonkunlainen, sun tarvii olla tietynlainen, sun suhteen pitää olla tietynlainen, sun pitää olla parisuhde, ei monisuhdetta. Sä et saa olla sinkku, koska sä tarvitset siihen heteronormatiivisesti miehen, tai jos sä oot mies, niin naisen. Tavallaan se, että luodaan sellaisia rooleja ja odotuksia, että sun pitää olla jotain. Vaikka oikeastihan sun ei tarvitse olla mitään. Sun ei tarvitse olla hetero, sun ei tarvitse olla edes seksuaalinen henkilö, jos sä et koe, että sä olet. Rakkautta usein käsitellään sen niin kuin kehollisuuden tai seksin kautta, niin sehän varmasti aiheuttaa semmoista suoritekeskeisyyttä. Mielletään ehkä, että seksuaalisuus on yhtä kuin seksi ja seksuaaliset ominaisuudet on yhtä kuin mitä sä teet fyysisesti. Mutta se on ehkä enemmän sitä, että mitä sä tunnet, kuinka hyvin sä tunnet itsesi. Kuinka hyvin sä tunnet sitä, mitä sä tarvitset ja mitä sä haluat suhteissa. Ja minkälaisen vastaanoton sä haluat siltä toiselta tai toisilta ihmisiltä. Se, että sä arvostat itseäsi ja kannat itsesi. Eli siitä huolimatta, että vaikka ihminen ei kokisi niin kuin fyysistä seksuaalista vetoa toista ihmistä kohtaan niin kuin aseksuaalit, niin hänellä voi olla aivan tyydyttävä rakkauselämä. Hänellä voi olla upea rakkauselämä. Todella tyydyttävä. Ja on se niin, että toisille ihmisille seksi on ehkä semmoinen suorite, kun toisille ihmisille se on se kiintymyksen merkki. Se on syvin intiimiyden merkki se, että sä uskallat olla paljas ja haavoittuva sen toisen edessä ja sä uskallat antautua siihen seksiin. Sellaiset ihmiset yleensä kaipaa sen tosi luotettavan suhteen ja ehkä sen pitkänkin tavallaan kosinta-ajan, näin vanhanaikaisesti ajateltuna. Miksi ihmiset muuten ylipäätänsä miettii niin kuin toisten suuntautumista tai toisten sukupuolisuutta niin hirveän paljon? En tiedä. Ihmisillä ei ilmeisesti ole mitään muutakaan tekemistä. Se on kai tässä yhteiskunnassa, että kaikki on jotenkin lokeroitava ja sun pitää olla tietynlainen, että olet hyvä ihminen. Sulla pitää olla se parisuhde. Sitten kun sulla on mies tai vaimo, niin sit sä voit oikeasti kokea olevasi kunnon kansalainen. Haetaan ehkä vähän ulkopuolelta sitä sellaista turvaa. Kun ihmisessä on itsessä se kuitenkin se, että kuka sä oot ja mitä sä oot, niin se on tarpeeksi hyvä. Sun ei tarvitse tehdä sitä ulkopuolelta ja sä oot hyvä just sellaisena kuin sä oot. Niin tavallaan se kategorisoiminen on ehkä sitä, että halutaan olla jotakin ja tehdään itsestä sen kategorian mukainen, jotta kelvataan, vaikka sä oikeasti kelpaisit ihan just sellaisena kuin sä oot. Ja vois kuvitella, että varsinkin tämmöisiin niin kuin ikään kuin vähemmän tunnettuihin vähemmistöihin, niin kuin aseksuaaleihin kuuluvat ihmiset, niin niille voi olla tosi vaikea etenkin nuorena, jos sille asialle ei vielä itse ole sanaa ja sen kanssa on vähän hukassa ja sitten toiset pyrkii ikään kuin määrittämään sua jotenkin tai näkemään sua sen määritteen kautta. Se on tosi raastavaa. Silloin ihminen ei saa olla kuka se on. Ja silloin kun sä et voi olla kuka sä olet, sä koet häpeää. Mä yleistän nyt, mutta silloin yleensä koetaan häpeää ja sitä, että mä en kuulu joukkoon, mä olen erilainen, mä olen huonompi kuin muut. Ja se on tosi kipeä tunne. Sä joudut tekemään tosi paljon töitä myöhemmässä elämässä näiden häpeäkokemusten läpikäymisen kanssa, mitä meillä on siis kaikilla. Kaikkihan me tunnetaan häpeää. Monellahan se häpeä vähän helpottaa siinä vaiheessa, kun sille omalle suuntautumiselle tai ominaisuudelle löytää jonkun sanan ja saa vertaistukea siihen, että löytää muita ihmisiä, jotka kokee samalla tavalla. Minä en olekaan yksin. Minulla on täällä muita ihmisiä. Minä en ole viallinen. Joku toinen kokee, tuntee samalla lailla kuin minä. Et siinä mielessä määrittely on ihana asia. Mutta ei tarvii. Ihmisen ei tarvitse määritellä itseään. Vois kuvitella kuitenkin, että seksi ei ole niin olennainen osa ihmisten parisuhteita kaikissa ikävaiheissa ja elämänvaiheissa kuin mitä tavallaan ulkoapäin syntyy vaikutelma. Parisuhteen seksi on aina parisuhteen osapuolten oma asia. Ihmisen seksi, mitä hän tekee tai on tekemättä, on hänen oma asia. Ja se, että meillä tulee joka paikasta sitä seksuaalisuutta ja seksiä ja ole seksikäs ja rantakunto on kesäksi ja tällaista, niin se tekee siitä semmoista kaupallista ja ehkä jopa halpaa. Mutta seksuaalisuus ja seksi, tekee sitä tai ei, niin on ihmisen intiimi oma asia ja se on herkkä asia. Mietitäänkö me ylipäätänsä seksiä liian paljon sosiaalisessa kanssakäymisessä? Se oletus on ehkä sillä tavalla, että jos esimerkiksi baarissa näet ihmisen ja hän tulee siihen, no moi, niin kyllä siellä varmaan aika usealla ihmisellä välähtää päässä, että tuleekohan tästä seksiä meidän välille.
se on tässä ilmassa leijuva, koko ajan läsnä oleva asia, mistä siitä ei kuitenkaan kunnolla ehkä keskustella. Ja sille ei sillä tavalla anneta sille intiimiydelle tilaa, vaan se kaikki on sitä sellaista, se on sitä seksiä, mitä media meille myy. Ja kun me kohdataan joku toinen ihminen, niin me heti mietitään niin kuin hänestä, että jos hän on vähänkin omasta normatiivisuudesta poikkeava, niin ajatellaan häntä heti ehkä seksin kautta. Niin, että jos joku on esimerkiksi vaikkapa näkyvästi homon näköinen, niin me ajatellaan automaattisesti hänen seksielämänsä sen sijaan, että me ajateltaisiin häntä ihmisenä. Niin, tässä on naapurini Matti, hän on homo, okei, hän harrastaa miehen kanssa seksiä. Ja kun sit oikeastihan ei me voida tietää, me ei olla paikalla. Niin, se on valtavan hämmentävää, että miten paljon ihmiset miettii sitä. Mä huomasin tämän saman, kun mä pohdiskelin tätä aseksuaalisuusaihetta, niin ihmisillä tuli valtavasti kysymyksiä jotenkin sitä, että no miten sitten, että jos aseksuaali on parisuhteessa, jos ne haluaa lapsia, tai miten, jotenkin silleen, että no en tiedä, kaikki nämä asiat eivät päde tähän samaan niin kuin kaikki ihmisiä, että en minä ole miettinyt. Niin, miksi sinä mietit? Niin. Okei, onhan se ihanaa, että ihmisiä kiinnostaa. On. Koska silloin sä otat selvää. Välillä se valtava kiinnostus vähemmistöjen niin kuin seksin harrastamistapoihin tuntuu mun mielestä vähän loukkaavalta. Se on tosi loukkaavaa. Ja silloin sä ylität jonkun sellaisen rajan, mikä ei kuulu sulle. Sä menet toisen intiimialueelle ja sit sä voit ehkä miettiä, että miksi sua kiinnostaa niin paljon. Se on ihan kiva, että kiinnostaa, mutta sun ei aina tarvitse toimia ehkä sen mukaan. Niin, koska eihän kukaan välttämättä mene kysymään niin kuin perusheteronäköiseltä pariskunnaltakaan, kun he kävelevät jossakin, että niin mitenkäs usein ja millä tavalla te harrastatte seksiä? Että minkälaisia tuntemuksia teillä siitä herää? Niinpä. Ja sitten kun parisuhteeseen mielletään, että siihen kuuluu seksi. Ja joillekin se on sitä, että 2 kertaa viikossa niin meillä on hyvä seksielämä. Mutta se ei välttämättä ole niin. Se voi olla vain suorite. Mutta siinä vaiheessa, kun ollaan lähekkäin ja ollaan niin kun, uskalletaan olla auki toisen edessä ja uskalletaan olla herkkiä ja jopa ehkä tosi haavoittuvaisia ja näyttää niitä rikkinäisiä kohtia itsessä ja se intiimiys syvenee, niin siinä vaiheessa siitä seksistä tulee jotain vielä suurempaa. Sitten siitä tulee ehkä sitä rakastelua ja sitä läheisyyden lisäävää liimaa. Mitä sä haluaisit sanoa sellaiselle nuorelle, joka pohtii omaa seksuaalisuuttaan? No ainakin sen, että määrittelyllä ei ole kiire. Sun ei tarvitse määritellä. Sun ei tarvii olla mitään, sun ei tarvii osua mihinkään lokeroon. Ja sä oot just hyvä sellaisena kuin sä oot. Ja sä saat olla just se, kuka sä oot. Sun ei tarvii mennä harrastamaan seksiä, sun ei tarvii olla harrastamatta seksiä. Sun ei tarvii miettiä koko seksiä, jos sä et halua. Ja se, että mitä sä oot, niin on just hyvä. Ja puhu, kysy ihmisiltä, etsi joku luotettava aikuinen. Tai etsi se järjestö, josta saat ehkä lisää tukea ja lisää tietoa. Muitakin samanlaisia on ihan varmasti, et ole yksin.